Sauli Niinistö. Kyllä. Tässä ihan syntymäkartalta niin nousee esille voimakkaasti tämä tällainen neitsyt painotus, aurinko ja Merkurius neitsyessä. Mun mielestä Saulista on kyllä löydettävissä semmoinen neitsytmäinen tarkkuus ja selkeys liittyen vähän koko habitukseen. Kyllä. Ja sitten vielä tämä Saturnuksen yhtymä auringolle, että semmoinen velvollisuuden tunto ja ehkä sitkeys kyllä vääntää, vaikka olisi kuinka kovilla niin kuin jatkaa niin, että vie jonkun jutun loppuun asti. Et siihen ehkä tämä on vähän askeettinenkin kuvio usein. Joo. Ehkä toi rullaluistelut ja muut niin voisi jotenkin liittyä siihen. Niin, mutta sähän voit, siinä on kuitenkin huomattava se, että toi Saturnus on kuitenkin vielä tuolla niin tota leijonan puolella. Että siihen niin kuin, tavallaan se oman itsensä esiintuonti ja oman itseen keskittyminen ikään kuin vähän kantaa sitä. Joo, joo. Sitä, että, niin, tota, että ei... Eihän ihan turhaan varmaan halua esilläkään olla. Joo, ei. Ei sellaista ei. Se on ihan totta. Siellä on enempi vähän semmoinen, joku, ehkä liittyy tuohon Marsin ja Kuun oppositioon myös, että se oma tunnepuoli, vaikka Kuu on oina, se että tunteet toimii aika vauhdikkaasti ajoittain, niin se on kumminkin, silloin kun tehdään jotain, niin se oma tunnepuoli on taustalla. Sitten keskitytään siihen tekemiseen. Sellaisena tuo kartta vaikuttaa. Aivan, ja sehän luo myös niin kuin tavallaan tällaisen pysyvän ristiriidan siihen, että se ikään kuin se oma tekeminen täytyy siitä tunnepuolesta irrottaa aina, ja silloin siihen muodostuu se jatkuva ristiriita ikään kuin sen työelämän ja tunne-elämän välille, mikä on varmasti aika raskasta, mutta herralla on varmaan voimaa vääntää. Niin, ja nyt tämän vaalikampanjan kannalta, kun Saturnus on, tämä kartalla aika voimakas tekijä, niin Saturnus tekee yhtymää Mars-planeetalle ja oppositio Kuulle. Eli justiin tämän tekemisen ja tunne-elämän välinen semmoinen jänniteakseli on voimakkaasti päällä. Mm. Ja mikä mielenkiintoisinta, niin tämä kuviohan, että Saturnus tekee oppositiota Kuulle on sama kuin Soinin Timolla. Kyllä. Että siellä on ihan sama kuvio, ja kyllähän tämä on ikään kuin nähtävissä, että jonkinlaiset niin kuin Timo ja Sauli on ikään kuin eräänlaiset poliittisetkin vastapelurit hyvin selkeästi, jotka toimivat hirveän samoilla säännöillä. Että se on vähän niin kuin sakkia pelattaisiin. Joo, se on mielenkiintoinen yksityiskohta. Ja tietysti tällainen, jota voi vähän tutkia myöskin tässä vaalikampanjan edetessä, niin Neptunuksen oppositio auringolle, jolloin mun mielikuva siitä on se, että elämästä paljastuu joitakin sellaisia asioita tai epäkohtia, semmoisia hämäriä juttuja itselle, jolloin joutuu ottamaan kantaa asioihin, joita on itse pitänyt toisenlaisina. Eli tietynlainen itsepetosten paljastuminen liittyy tähän Neptunuksen auringon oppositioon. Kyllä. Ja sitäkin voi seurata tässä, kun kampanja etenee, että minkälaisia luurankoja Sauli löytää, en tiedä omasta tai jonkun muun kaapista. Oletettavissa on, että hän jotain löytää. Se, että tuleeko se koskaan julkisuuden näkökeilaan, niin todennäköisesti ei. Niin, aivan. Tuosta on kyllä todella vaikea sanoa sitä. Tämä on niin monitahoinen juttu, elämä. Mutta kyllä omille epämukavuusalueille täytyy Saulinkin vähän tässä kyllä siirtyä. Kyllä, ja sinne joutuu hyppäämään. Ja mun mielestä se, että se Saturnus myös sitä konjunktiota tekee yhtymää tuonne Marsille, niin kyllä se vähän eräänlaisena väsymyksenä näkyy Saulissa, että hänellä on aika iso taakka pitää sitä omaa palettia kasassa. Joo.
se vaan on, kuuluu tähän aikaan, että se, tässä Sauli käynnistää uutta, löytää niin kuin uuden motiivin 88 vuodeksi eteenpäin, mitä se Saturnuksen sykli tarkoittaa. Ja totta kai se on iso juttu käynnistää omassa tekemisessä sellainen jakso. Katsotaan nyt sitten, mikä jakso se on. Se nähdään tuossa vahlien jälkeen. Niin ei se aina on mahdollista, että se käynnistyy presidenttikaudella. Sekin on mahdollista.